Moro. Moro. Täällähän on talkkari sunnuntainakin töissä. Meni aamulla. Mä oon aina töissä. Tampere määrittelee itsensä kehittyväksi kulttuurikaupungiksi. Elävällä ja uusiutuvalla kulttuurilla tuetaan kaupunkilaisten yhteisöllisyyttä ja hyvinvointia ja vahvistetaan kaupungin elinvoimaa, vetovoimaa ja pitovoimaa. Nämä lauseet ovat suoraan Tampereen kaupungin internetsivuilta. Mutta eivätkö ne ole ristiriidassa siihen, että miten luomaan ja kulttuuritoimintaa kohdellaan? No kyllä on aika lailla joka suhteessa ristiriidassa tämänhetkiseen tilanteeseen, mitä tilakeskus on nyt toteuttamassa. Ajatellen vielä, että tämä koko kylän piha ja Pyynikin aikamatkat kokonaisuus on kansainvälisesti erittäin onnistunut yhteisöllinen kaupunkitila. Ja kun tarkasteli Tampereen kaupungin pormestariohjelmaa, niin tämä sisältö, mitä täällä tehdään, niin vastaa siellä ainakin puuttaarikohtaan. On yhteisöllisyyttä, kiertotaloutta, on matalan kynnyksen toimintaa, on luonnon monimukaisuutta. Koko kylän piha on kaupunkilaisten olohuone ja naapurin lapsetkin on sen nimennyt koko perheen pihaksi. Niin nyt jos se halutaan ehdottomasti torpedoida hinnalla millä hyvänsä, niin on se hyvinkin ristiriidassa tähän kaupungin varsinaiseen strategiaan. Sairaalan toiminta loppui vuonna 1985. Ja minkä takia Tampereen kaupunki ei ole pitänyt huolta rakennuksistaan tai keksinyt niille jatkokäyttöä? Siinä olen aina miettinyt, että tilakeskuksen pääasiallinen tehtävähän olisi huolehtia meidän yhteisestä omaisuudesta ja kaupungin kiinteistöistä. Mutta tämän korttelin kohdalla täytyy kyllä sanoa, että noin kouluarvosanana se olisi hylätty. Silloin kun sairaala lopetti toimintaansa, niin kaupunki jakoi nämä kaikki kiinteistöt ilmaiseksi yhteistyökumppaneille. Ja sitten tietenkin se on niin, että jos on ilmainen vuokra, niin ei pidä valittaa, jos paikat on vähän rempsallaan. Niin tavallaanhan tätä on siis vuodesta 1985 40 vuoden ajan valmisteltu myyntikuntoiseksi sillä, että on koetettu lahottaa näitä rakennuksia, mutta kun ne ei lahoo, ne on tehty niin hyviä, ne on kivestä, niin sitten ne on kuitenkin pakko entisöidä. Mä teen itse asiassa niin, että pitkän aikaa mä aina käyn nopeeta puhalteleen niin roskat tonne reunoille. Et kun sitä tarpeeksi kertyy, niin sitten mutta kyllä tää menee tukkoon siltikin. Miten tällainen yhteisöllinen kaupunkitila hyödyttää kaupunkilaisia? No, se lisää kyllä hyvinvointia ennen kaikkea. Vähän niin kuin kaikille eri kansanryhmille. Jos ajattelee nyt yleisesti ottaen kaupunkia, niin on aika vähän tekemistä, jos on alaikäinen tai jos sulla ei ole rahaa. Niin kaupungissa kaikki tilat on pääsääntöisesti määritelty, että mitä siellä pitää tehdä. Ja ei kahviossa voi olla, jos ei sulla ole rahaa. Kirjastossa ollaan hiljaa. Eli tämmöinen kotipihan ja puiston yhdistävä kaupunkialue on itse asiassa aika nerokas. Millä tavoin eri oppilaitokset on hyödyntänyt koko kylän pihaa? No, täältä näkyy heti arkkitehtiopiskelijoiden rakennuskurssilla tehty esiintymislava. Ja ensi viikolla on tulossa Viivilöinnin koulun ekaluokkalaiset 3 eri kertana itse asiassa tänne tekee majanrakennusretken. Täällä on niitty, jossa on puurunkoja ja oksia, joista voi vapaasti tehdä vaikka puumajoja.
Että oikeastaan koko skaala, näin voisi sanoa. TAMKin mediaopiskelijat on käyttänyt paikkaa kuvausstudiona ja yliopiston järjestämä kansainvälinen kaupunkisuunnittelukurssi tuli vierailulle ja mä pidin heille 1,5 tunnin esitelmän, kuinka tuottaa yhteisöllisyyttä kaupungin keskustassa. Itse asiassa, kun oikein pohtii, niin tässä on vähän kyseenalainen kunniakin, että mä oon luonut Tampereelle parhaimman taiteen opetus- ja projektialustan tällä hetkellä. Täällä on parhaimmat, monipuolisimmat työkoneet. Materiaalia löytyy, sanotaanko 90 tonnin edestä. Täällä on korttelin kokoinen alue, missä voi viikon aikana varoitusajalla järjestää 300 lapselle aidanmaalauspajan. Niin, ja korttelihan kuuluu aina metri aidasta, niin myös kävelykadut, joista mä pidän huolta ja korjaan aitaa. Ja toissa viikolla tässä tosiaan järjestettiin Sara Hilden Akatemian oppilaille noin 300 lapselle niin maalauspaja. Teemana oli urbaani viidakko ja ajatus oli myös, että tehdään tästä kulkureitistä kiva ja viihtyisä, kun tonne rakentuu vuoden päästä toi lastentarha. Miten tämä on mahdollista? Ja pidänkö mä Pyynikin aikamatkoja ja koko kylän pihaa turistikohteena? No, kai sen on oltava turistikohde, kun Googlekin on sen määritellyt 2 vuotta sitten turistikohteeksi. Ja oikeastaan niin, en mä täältä enää, ei tarvi lähteä mihinkään matkoille, kun täällä käy koko maailma tai ympäri maailman käy ihmisiä kylässä. Tuossa juuri toissa viikollakin täällä kävi Tredun matkailualan järjestämä kansainvälinen opiskelijaryhmä vierailulla ja sitten opettaja kertoi siitä, että sama kurssi kun oli käynyt täällä viime talvena, niin kun viikon jälkeen oltiin näiltä eri puolilta maailmaa tulleilta opiskelijoilta kysytty, että mikä oli kaikkein mieleenpainuvin juttu Tampereella sen jälkeen, kun heitä oli pyöritetty Nokia-areenalla ja Tampere-talossa ja kaikkialla, niin arvatkaapa vaan, se oli koko kylän piha ja Jääliukumäki. Kaikkein elämyksellisin kohde Tampereella. Ja mä oon myös itse asiassa opiskellut matkailualaa itsekin restonomiksi, että on ehkä jotain pohjatietoa siitäkin alalta, mitenkä elämykset luodaan. Mikä uhkaa Pyynikin aikamatkojen toimintaa? No, asenteet. Asenteet ne on mitkä tätä uhkaa. Ei mikään faktat. Siis siitä lähtien, kun tuo sairaalan päärakennus on ollut tyhjänä 2009, niin alkoi tämän korttelin todellinen alasajo. Ja voisi sanoa, että 2009 vuodesta myös on pilotoitu sitä, että kuinka huonosti voi käydä, jos annetaan kaupunkilaisille mahdollisuus vaikuttaa omaan elinympäristöön. Niin tämä todellisuus on nyt huomattavasti turvallisempi ja parempi kuin minkä tilakeskus on yrittänyt saada aikaan. Tämä paikka ei ole ikinä ollut näin turvallinen ja siisti kuin se on nyt. Eli sanoisin tai väittäisin, että se on ehkä se virkamiesten pelko siitä, että he menettää kontrollin tästä, kun tämä onkin kansalaisaloitteellisesti lähtenyt liikkeelle. Ja varmaan pelätään, että tästä tulee uusi Annikin katu tai Rajaportin sauna. No,
Miltä se tulevaisuus sitten näyttää, jos kaupungin suunnitelmat menee läpi? No, ei tuu kyllä enää Jääliukumäkeä, ei tuu mitään, jos näistä tehdään kylmänä olevia varastoja. Kiinteistönpito, sen hoitaminen sitten tulee kyllä aika mahdotonta. Tästä tulee tosi altis lieveilmiöille ja mä luulen, että tulee hyvin ikävä ja vaarallinen paikka sitten siksi aikaa, kun odotetaan sitä uudelleenrakentamista.